Eiku, hyvää päivää vaan, Murusini. Se on spiistepäivä. Ja hei, katsokkee. Valkopyöräkki on aika hyvin jo sulanut. Taattaa se kevät tulla perkille. Ja tuollakin ihan nurmikko, joka näkyy ihan jo. Ja taattaa se tosissaan se kevät tulla. Onneksi. Että tälleen. Joo. Joo. Tässä pari viikkoa pitää odotella. Odotella vielä tästä luovutettu vanha asunnon avaimet poikki. Ja tälleen. Joo. Pitäis noin renkaat kipiä. Poikkee. Ei oo hyvä näköinen. En tiedä mikä autorenkkaita onkaan. Että näin. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Tämä oli tällainen oppimishöpötysvideo. Ja tälle. Eiku morjens.